No niin, on kuule pizza ollut uunissa sen, mitähän se olisi ollut jo 18 minuuttia, niin otetaanpa tältä patalappu ja ruvetaan katsoa, että onkohan sitä tullut minkään näköinen. Ui, onkin kuuma. Tämä pelti on kyllä kuuma. Oi saakeli miekkä, että onpas saanut hyvän värin pinta. On kyllä ja kokkelenpa sitä pohjaa. Että... Joo, on tosi hyvin kypsynyt tuo pohja kyllä, että siihen kun pannaan vähän mustapippuria ja pizzan maustetta, niin minä luulen, että kyllä sen nälkä taas siirtyy eteenpäin. Mutta ei täältä kokki kolmosesta, niin mukavaa viikonloppua kaikille ja nähdään taas ensi viikolla. No niin, tervetuloa tänne keittiöön. Tänään oli ajatella, että tehtäisiin semmonen pizza. Mihin tulee kanaa ja tonnikalaa ja sitten ananasta ja aurajuustoa ja tämmöistä. Niin lähdetään nyt sillä, että otetaan leivinarkki ensin tähän pöytään. Ja minä olen hiivasta kasvattanut jo valmiiksi semmoisen taikinan, joka on täällä mikrossa. Onpas kyllä kohonnut aika hyvin. Kuten huomaatte, niin tämä on aika hyvinkin. Otetaan sitten jauhoa ja tervissin kauli ottaa, niin voidaan kaulita. Siitähän se sitten lähtee tämä homma. Vähän jauhoja tuonne leivinarkin päälle ja otetaan sitten tuo taikina, joka on kohonnut kyllä huomattavan paljon. Otetaan se sieltä pois. No vähän jauhaa, niin ei tartu sormiin kiinni. Tässäkin on tärkeää, että pitää pesiä käytä niin kun sorkkien tai taikinaa. Jos on käyttänyt niitä sormia, niin saattaa tulla jotakin ekstra makuja siihen. Niin, tästähän se homma lähtee